tervetuloa Atomi TV:seen. Pari viikon päästä lanseerataan nettikauppa www.atomirotta.com. Sieltä saa kaikkea atomikaamaa 24 tuntia vuorokaudessa. Menkää sinne. Tuossa pantiin viimeisiä tatseja Atomirotta video, LPK Atomirotta, Tono ja Yugi Pablo Films. Maagista kamaa. Tulee pari viikon päästä ulos. Siellä lepää. Bullseye boy. Ensi viikon julkaistaan Atomirotta kesäfestarit, niitä on 24. Atomityyliä. Me tehdään biisi siitä, räpätään. Me räpätään ne festarit. Kuka muu tekee näin? Räpäten. Kesällä kaikkien näiden festareiden välissä me jatketaan tämän uuden levyn tekemistä. Eli käydään täällä meidän kotiluolassa. Atomirotta 2. Matkalla. Joo, Atomirotta 2 ilmestyy ensi vuoden alussa. Eka single viimeistään lokakuun alussa ja sitten meillä on erikoisjuoni tulossa siihen vuoden loppuun. Ja uusi levy ensi vuoden alussa. Himmeetä kamaa. Paljon duunia edessä, mutta sitä tehdään joka päivä täällä. Etenee. Jos lokettiin sattuu loppuun, pari pankkiin ryöstetään, sit nopein elämämme loppuu. Koko kevät ollaan painettu ympäri Suomea, peritelty kesäfestareita varten. About 40 keikkaa ollaan skulattu Rovaniemeltä Tavastialle. Helvetin hyvin väkeä, jengi diggaa ja nostaa, ryhmä on löytänyt Atomirotan. Bändi on hyvässä kondiksessa, tästä on hyvä jatkaa kesäfestareille. Niitä tulee 24. Ryhmä laulaa messissään joraa ja ollut rela hyvä meininki, ei mitään kurpailua, myllytystä, ei mitään tollasta, vaan gimmat heiluu ja jäbillä on hyvä mieli. Homma toimii.